Olen toiminut laskennallisen nanotieteen huippuyksikön johtajana vuodesta 2000 viime kesän saakka. Viime kesästä olen ollut Aalto-yliopiston perustieteiden korkeakoulun dekaani. Uskoisin, että suurimmat ansiot sitten viime kädessä löytyvät täältä menetelmäkehityksen ja toisaalta tulevien tutkijapolvien kouluttamisen alueelta. Parhaisimmat mielikuvat liittyvät kiinnostukseen luonnon ilmiöihin, luonnon asioihin, luontoon yleensä. Ja uskoisin, että kouluaikaisilla opettajilla ne olisi suuri vaikutus myöhempiin tapahtumiin. Kyllä se on tämä uteliaisuus, joka edelleen kiehtoo, halu ymmärtää, mistä tämä maailma oikeastaan on tehty, mitä tässä maailmassa tapahtuu. Ja erityisesti innostaa ja innoittaa mahdollisuus työskennellä nuorien lahjakkaiden, motivoituneiden ihmisten kanssa. Uusien materiaalien systemaattinen kartoittaminen, löytäminen, suunnittelu, design on suuri haaste, joka liittyy moniin ihmiskunnan kannalta keskeisiin kysymyksiin. Nanotiede, nanoteknologia on läpitunkeva teknologia, jonka sovellukset näkyvät oikeastaan kaikilla inhimillisen elämän alueilla. Olen akateemikko, vaikea tottua tähän lauseeseen. Se tekee ennen muuta nöyräksi, totta kai myös hyvin ylpeäksi. Tunnen tästä kovasti vastuuta ja toivon, että jo pystyn omalla tavallani edelleen edistämään tieteen aseman vahvistumista Suomessa.